Moi! Tämmösen videopostauksen. Tein mulla kyllä mitään asiaa silleen oo. Siis mä oon yrittänyt oikeesti varmaan 100 kertoja tehdä. Ne on aina kaikki jotenkin epäonnistuneet silleen. Mut nyt mä sanon itselleen, että vaikka mun ääni kuulostaisi kuinka käheltä ja oudolta niin mä julkaisen tänne. Silleen. Ja mä oon tehnyt vaan yhden videopostauksen aiemmin, mut sit on ihan niin hirveän kauan. Et mä ajattelen, että toisin. Et mulla olisi vaikka mitä kerrottavaa, mutta en mä tiedä, ei nyt vaan mielessä kaikkea. Pitäisikö mun sanoa mitä mä oon saanut ja tälleen. Mulla ei muillekaan tilaa niin kauheasti. Vanhalla kanavalla oli 16, 17. En oo jaksanut mainostaa, koska mä en halua, että mua löydetään. Tai siis mä en halua, että mun noi luokkalais löytää rupee dissaamaan. Niin mä muuten kyllä mainostaisin Instagramissa ja Pasessa vaikka kuinka paljon. Ja mä näen, että mun siskokaan tietää tällä, se on aina puuttu joka asiaan, se on kiva. No, mä tein viimeksi videopostauksen 15. kesäkuuta. Ja mä esittelisin jotain ostoksia. Mene nyt. Niin mä voisin kertoa, mitä mä oon sen jälkeen. Mä kesällä kävin Italiassa. Ois jo 2 viikkoa. Sitten mä sain uuden puhelimen. Katon ylhäällä nyt. Mä sain sen elokuussa. Sitten mä oon käynyt huvipuistoissa ja oltu leirintäalueella ja sit syksyyn mentiin kouluun, niin en mä tiedä. No ei ollut mitään ihmeellistä. Sitten tuli mun synttärit. 15. lokakuuta. Mä sain synttärilahjaksi ton kameran. Pidemmän objektiivin, mutta se ei nyt oo siinä. Ei nyt ole siinä, jos lyhempi. Myös mä saan kaikkia pientä jännää. Ja hei, tänään on 19. päivä joulukuuta ja enää 4 yötä, niin on jouluaatto. Mitäs te toivotte joululahjaksi? Mä toivon ainakin puhelimen kuoria ja tietsikan. Ja mä nyt tiedän jo mun yhden lahjan, koska mä näin sen. En siis niinku vain siihen tarkoituksella näin. Se on uusi takki. Kun me oltiin Karismassa ihan pari päivää sitten, niin sit äitikin silleen, että olisiko tää susta hieno takki. Ja tälleen. Mä sanoin, joo, toi on ihan sikahieno takki. Ja kun se maksoi niin paljon, sitä äiti silleen, että pistetäänkö pakettiin. Mä sanoin, ei pistetä. Kyllä mä voin lainaa tää takki sarata koko ajan. Mä haluan nyt käyttää sitä, mutta en mä saa käyttää. Ja silleen. En mä tiedä, mitä mulla on asiaa. En mä et kauheasti ostanut mitään jotain vaatteita. Mä oon esitellyt mitään blogissa, niin jos kiinnostaa, mikä sinne katsomaan. Ja se osoite on siis tässä. Mutta siis jossain asti en pääse sinne, koska mä en saa päästyttyä. Ja mä ostin tämmösen paidan vähän aikaa sitten. Mä selitän hirveen nopeasti. Oli kesäkuu. On syksy. Nyt oli talvi. Mä ostin tämmösen. Kun mä jaksa selittää tosta. Ja pitää vähän tämmönen kokeilu, mä katon laitaks mä estetä. Ensi viikonloppuna sitä kaikkea kivaa. Mutta tää on vähän tämmönen pikku kokeilu, katsotaan miten mun lähtee tää YouTube-jutska rullaamaan, niin jos ei hyvin, en tiedä jatkanko tätä enää. Jääkö tämä mun viimeiseksi videoksi. Enkä mä tiedä julkaisiko. Jos mä oon niin järkyttävä.
Nyt mäkin yritän. Hyvät joulun odotukset ja muut.